We are going to be in Hamburgerian's Place. I listened to Sodom Sunrise. We have arrived, and it seems like our equipment is okay. Boys went to piss. Hello there. Tänään testissä, kiitos lahjoituksesta. Lahjoituksesta alle hirvosen pehmeä. Onko se rikki? Hei, taja alla. Kaulamurtumat on vissiin tärkeämpi, että onko siellä juuresta. Ei mitään. Täydellistä. Kuin jumala, tällaista hoor. Mikä? Hoor. Mikä vitu spider pig? Air Lockhart, me tulemme. Joka paikassa, mihin me tullaan, aina remontti. Maailma on remontissa. Siellä on tieblokki. Ihmiset ei osaa ajaa. Se lukee se Derek Lockhart aika hyvin tossa. Se on, kato, tossa heti. Täällä ollaan. Perse! Äijä lyi pääni. No niin, missä ne kaikki varoat? Tuo on meidän punainen matti. Miksi se on siinä? Mihinä? Mitä tuntuu polttaa sisällä, Rei? No, mikä ei tunnu missään järjellä. Mitä mä oon nähnyt, sä oon innostunut tänään risloista ja röökin polttamista sisällä. Soundcheckin alkamassa noin 3 tuntia myöhässä. Ei siinä mitään. Cocktail dip. What you doing? Mistä se tuli ikään kuin lasi? Onko hyvä? Oli hyvä. Viime hetken reenaamista päätettiin, että vetää yksi coveri enkorina. Kerro. Mene pois. Käytiin jokeen kanssa kusella, oli paskat pöntössä. Joo. Tulkaa Saksaan paskalle. Oikeesti. Tämä on se.
Vittu kun on hengästä. Eka keikka takana. Keikka paikallisessa vastavirrassa. Eikä ole vieläkään nähty paikallisia huukkeita. Sitten kohti Esseni. Sitten Esseni, joo. Oli vähän sakia meno eilen, mutta ei se varmaan tästä varaa. Jollakin on jäänyt tommonen Eins Nutburgi tonne katolle. Nerd Nusse. Onko tää? Vittu. Nää sun? Vittu. Nää pyörittää maapalloa. Saatana täysiä. Vittu. Hyvin sanottu. Joka on silleen reilu tyyppi. Toimiks se pönttö taas? Fucking Canadian player just from the start. He plunged in the finish goal. 3-0. Yeah, I'm not sad. No, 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 no. Fuck Canada. That's okay, guys. Welcome, welcome. Yeah, yeah, yeah. Thank you, man. God for the champions. Do not. I'm a champion for a guy. Keikassa saaksassa saatana. Mitä jos sytyt tää pullon palaa? Took a shower. Yes, right now. Nice. Yeah. Was it good? Yeah, it was really good and I don't need a shower to nice at all, so. But deodorant on your forehead. Of course, yes. Most important part in my fucking body. Siellä on human depressiivit ja kautta ehdottomasti okay, lähdössä pois. Hei hei! Hei hei! Esseni ensimmäinen yöpaikka. Harmi, että ollaan täällä ainoastaan yksi yö. Ikkunasta näkyy mä tämmönen kaupunki. Comeback musiikki on looking for Germanic slave girls and older sugar mummas. Or just sisters of mercy and chill. Staying Essen for couple doubts. We dirty, we bad. Mitä first person rekvoutsen ja se pelaa. Tässä promo. No ei kehtaa.
sitten, niin ehkä... Edellä tulee pyllystä vettä. Sen verran lämmintä. No, saa katsoa tätä videota, niin täällä on just sen verran lämmintä kuin saa. Siellä. Sinä videossa. Ajoittaa vaan Suomeen pakkaseen tässä ja sateeseen. Tavalleen pääsee. Kökel. Missä se meni olla? Texasissa. Missä? Texasissa. Texasissa. Täällä on 300 miljoonaa astetta lämpöä. Kävän morottaa joggeria. Onko lämmin? Mitä meillä on noin 1.5 tuntia matkaa? Takaa. Tai edessä siis. Varmaan molemmin puoltaan. Tämmöstä täällä näyttää ihan Nivalalta. Saavuttiin kenttiin Belgiaan. Etsitään kämppää. Se on vissiin toi keltainen talo. 44, tämä se on. Kuuppa kiiltä. Mä saan ottaa kämppää. Täällä kelpaa. Kämppästä. Keskustasta pitää olla tämmönen, se pitää olla. Vaat tota tornia saa. Sitä turistit abnormis. Mentiin lentokentälle, mä menin juoksin sinne, mistä tulee Kopenhagen. Kamat pyörii siellä. Niin ne olikin jossain kohti oottamassa meitä. Mä vaan kävelin ja minä jo niitä se huomattiin. Antin kanssa käveltiin sinne. Antti, mitä täällä on? Täällä on lämmi. Onko täällä kuuma? Lämmi. Mitä täällä on?
kuin tupakkaa krapula-ahdistusta. No niin, tervetuloa tänne matkaohjelmaan Kyrjeren matkareissuille. Terve vaan. Ollaan tällä hetkellä Ranskassa Halloinissa ja tässä on tämmönen ravintola La Capitanière. Tuolla voitte nähdä Clitoris Pensaan. Ja kohta menemme sellaisiin pieniin ekologeihin. Joo, ja sieltä tulee Joke ja Aleksander ilmeisesti esittelemään meille tätä paikkaa ja palataan kohta asiaan. And he sticks the landing. Ah! I can see it! Vittu, mä vihaan noita paskia siellä saa. Moro! Can't touch this. They did. That's nice. Siinä oli rundin kolmas gigga. Onko feel good? No mitäs me tehdään tän luon päässä? Laitan brittejä. Kello on vituu vähän. Meitä väsyttää ja me haistaan pahalle. Yllättäen alkoi heti satamaan, kun tultiin tähän. Okei, Parker Parsa on paikalla. Säs me ollaan nyt? Ollaan Kaleissa. Päästiin aikaisempaan ferryyn. Olisi ollut puoli yhdeltä lähtenyt. Sit mennään britteihin. Tervetuloa tänne laivalla sinkkulaiva ohjelmaan. Olen Irekyrä. Itse en ole sinkku. Tämä sinkkulaiva menee tällä kertaa Ranskan Kaleista Englannin Brightoniin. Kaikki sinkku. Siellä se näkyy. Rittilandia. And the race is on. Oh yeah. Kato minkälainen auto tuolla vasen. Missä sillä on tota ratti oikealla puolella. Niin. Melkein kaikissa. Eikä. Me tultiin väärään maahan. Peililandia.
Oi ei, kytät. Musta joke sitten, että ajetaan väärinpäin. Muista pakittaa. No niin, terve vaan kaikki. Ollaan Englannin Kanarialle. Täällä siintää taustalla. Doverin valkeat kalliot. Tuolla on joku linna. Linnoja on paljon, rakennukset on vanhoja, ihmiset on britannialaisia ja autoilla ajetaan vasemmalla kaistalla. Tästä jatketaan Englannin Brightoniin. En tiedä, mutta en tiedä, mutta kyrvää syyllä oli. Tiekaos ja mä olin kuskina jo Brightonin kaauksessa, unohin, että millä puolella ajaa. Ei, jäpä se levyyty hyvin ottaen huomioon, että tää on ihan vitun paska liikennejärjestelmä. Niin kun. Nyt ollaan kumminkin täällä hauntissa. Ehejinä, mutta mieleltä rikki suunnilleen. I have to admit, I was an original bass player, so I'm not good on the duty of the bass player. Like, I was like... guitarist at first, but I was including also Nick asked me to join the band. Playing bass guitar, and also the, for example, sledding and... Looks like an elephant, actually. Everything else is... Yeah. I have, like, dropped all the technical stuff on my bass. Like, kill me! I'm not gonna give a fuck all that. Like, techno side of it. Like, I play guitar. Keikka oli siinä. Ajelemme juuri kohti majoituspaikkaa. Ollaanko lähdössä johonkin beach partille? Vittu perhe. Brightonin after party. Ollaan rannassa. Tomilla terveisiä. Joke, oot sä vielä päissä? Joke, sä kävit uimassa. Kerro terveisiä. Terveiset maailmanlinnan virroille ja vastavirroille. Ollaan jossa vitun perseessä. Joku johdatti meidät tänne. Hei, wrong way. Hei, here. Hei, you get time. Suuntana London. Tuolla on lammas, joka selässä istuu. Oikeesti. Mitä
tästä lähtee Eurorundin viimeinen keikka. Mä linkkaan kippiin. Oliko Lontoossa? Soitti eka keikka niinkin isossa kaupungissa kuin Helsingissä varmaan pari kuukautta sitten, nyt soitetaan Lontoon. Mä oon täällä Hamburgissa, Essenissä. Mikäs se oli se merkki? Vitu Hernekemi. Joo. Helvutin Brightonissa ja... Nyt juoma. Älkää juoko tätä juomaa. Voi lopettaa. Älä. Go ahead, this is amazing. It's just fucking incredible. I never seen that before. Yeah. I made it up myself. Yeah. Are good? You guess. Okay. I want to say that. Yeah. Oh. Goodbye. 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 We will meet again. Bye bye. Olemme matkalla jonnekin. Mikellä on romanttisesti hiukset naamalla. Matkaa takana jotain pari tuntia tai kolme. Neljä. Edessä vielä ainakin 6 veikkaa. Hyvä chance, kiitos, kun kotiin pääsee. Joo, sitä toivomme. Missä me ollaan? Ollaan Helsingissä. Niin. Täällä on pimiä ja kylmää ja sattaa. Jotakin viisasta vielä tähän niinku loppuun. Onko kellä? Vettä tulee kuin Österin pärsi.